Sisään! Moro moro. Moro. Tuli eka päivä. Eks Tommi, johtaja Assari. Siponen tulee kohta. Jees. Istutaan tähän vaan. Tulee antaa työtehtävät. Mikäs tässä on? Homman nimi äiti. Osku tuli meille töihin. Eka päivä töihin. Ja, mä oon tän paikan pomo Sivonen, mut sanon vaan johtajaksi. Terve. Eiköhän tehdä sillä, että otatte ekan päivän vähän easy, keität kahvin, pese mun toimistoikkuinen, noin tässä sivussa sitten. Oot kysyttävä? Milloin sinä pitää olla valmiina? Ei. Asia on simppeli juttu niin kuin ensi päiväksi. Sieltä se taisi jo koko. Osku tulee sitten. Terve. Osku. Tuli eka päivä töihin. Istu alas vaan tuohon. Käydään vähän päivän läpi. Tommi, Assari, terve. Haluatko sä kahvia? Kenties. Maitoa, sokeri. Maito. Mä käyn hakemaan niin. Jees. Joo, juodaan sun nyt tässä käydään vähän hommia läpi. Meillä on tuolla toimiston puolella semmoinen ihastuttava sihteeri kuin Maija. Se käy nämä hommat sun kanssa läpi siinä. Ja jos on mitä tahansa kysyttävää, niin tuu vaan nykimään hihasta mua, Maijaa tai ketä. Kaikki varmasti jeesäätää toisiaan ihan mielellään. Okei, mahtavaa. Tää helvettiin. Tää on vielä saksaksi. Tällähän mä saan 10 pinnaa lisää bonuksia, ei kukaan taju mitään. Erittäin hyvä. Mitä vittua, tää on tyhjä. Saanko kuulit käy töittäisi? Ai luona. Ei tätä ole. Hei, Venä, mä tuun mukaan. Yes. Mä en oikein tiedä miten nää toimii. Okei, mä näytän sulle. Eli onko sä käyttänyt tätä ohjelmaa aikaisemmin? Onko tää sulle tuttu? Joo on. Okei, no sit on helpompi näyttää sulle. Eli sit lähden. Jahas. Saatat tosta. Moi! Moi. Onks teillä lähtenyt hommat ihan hyvin Joo, käy? olisiko ollut tosi ahkera ja... No niin, Vaikuttaa. mä ajattelin, että nythän tässä on hommia väännetty jo hikihatussa, niin eiköhän mene porukalla syömään. Okei, jes. Ja pistäkää vaan hommat siihen jamaan. Ja suljetaan nää vaan. Joo. Ei tää nyt kundilla. Mikä tän kundin nimi on? Oskohan se taisi olla. Tää nyt kundilla mennä hommat ihan putkeen. No, puolustukseksi tässä on hirveän tasa hommia eikä kukaan neuvonut. Nää kaikki on ihan uusi. Joo. Musta tuntuu, että sä et oikein tajua, miten tässä firmassa nämä hommat hoituu. No niin, Osku, miten se on? Eka viikko maista. Ollut tosi kiva, että oppinut paljon uutta ja päässyt kokeilemaan kaikkia erilaisia työtehtäviä. Joo. Sä oot saanut tarpeeksi apua ja et koe, että mikään voisi olla niin Joo, nämä on ollut aivan mahtavia auttanut kaikissa. Joo, Joskukin on kyllä auttanut meitä, että ollaan siellä hyvillä ideoilla opittu paljon uutta. Hei, tää on tosi hyvä kuulla. Jos Tässä ei on ole mitään, niin eikä mennä viikonlopun vielä.